Warum hast du gesteckt? Ei virhe. Tää on vissi joku bugi, sä et voi tarkentaa tätä A:ta. Tai jos se on vihollisilla, niin sit C:tä. Niinku missään näissä mapeissa silleen. Jos sä yrität, niin sit se menee vituiksi. Mut jos sä laitat ensin sieltä, että sä täkäät C, niin sit sä pystyt täkäät ton A:n. Jotenkin ihan hassusti. Mitä helvetti? Että se bugaa vähäks aikaa sit. Nyt mä vasta pystyin ensimmäisen kerran laittaa. Ai vittu, se tankki on tossa. Hyvä, kun mä vaan kattelen. Ihan vierestä. Mä vaan kattelin siinä vierestä. No se on siihen vittu. Ei oo mitään. Heluja. Joo, saa. Saavua. Tosta sammasta on vitusti hyötyä, niinku nähnyt kun moni käyttää sitä vitun taktisesti. Joo, se on kyllä, se on aika hyvä valinta. Kippis, joo vittu stank! Mä se palle pysty tekemään mitään yhtään. Kippis. Tove, ei uvata sidos! Sieltä tulee aalto. Mä yritän pelastaa sut, en mä kyllä saa vittu sen liikaa äijä. Mä en rupee tällä aseella nyt ampuu tonne kauan vit. Ei. Oikein mitä tehdä? Parku. Bewegung! Erobert das Ziel dort! Sammakolta! Los! Erobern wir das Ziel dort! Mun jäi 2 helttiä. Tässä tulee... Ajaa melkein mun päätä saa. Kuumottelu tankki vittu. Erobert das Ziel dort! Macht schon! Käsikranaatti sinne. Ja kun mä näen ne vihaistoon, mut vittu ei tällä oo. Turhaa tehdä mitään. Mistä lähemmäs? Mitä tuli puukottaa? Aina yhä on. Imbaland mit. Kurja jätkä. Mä lähdin taa tankkiin, tää oli ihan jossain meistä. Aalla. Toi tankki on ruma. Joo. Ihan huono tankki. Siellä on taas äijää vittu, mut ei vielä kaukaa. Idea. Oh.
erobern wir dieses Ziel. Täällä on sen verran aukkeet, että täällä voisi toimia siellä blasterikin. Pakko saada ainakin ne 4 ränkkiä tähän, että saa paremman. Niin. Ja tätä sen takia, vaikka tää nyt ei paras tähän mappiin. Verteidigt das Zielort, Soldaten! On the objectives are over. Das Zielort! Erobert es! Alle Position! Gehören uns! Sitten on saaks vaan tuutaan tän. Saksalainen perseereikä. Olisi tuohon tuo pullo. Näin jäsi oikein. Oi, takaa. Vittu, ei osu. Oletko? En mä oon. Joho! Heitti dynamiittiä, vittu. Homo sai double killin dynamiittiä. Molemmat räjähdettiin sattuisi. Kaikki. Los! Verteidigt das Ziel dort! Piirtelette se. Vedes tulee. Hyvin hoksattu. Oli sääne. Kuulostaa vitun kahlaamista. Mä yritän reessa. Täällä on varmaan vihoi vitusta. Onneksi sä oot vähän tuossa reunassa. Pitäisikö sitä juosta A? Se on hyvä, että pitäis enemmän pelaa kuulokkeet päässä, niin kuulis paremmin. Tää tuo vihollisten tota ankki sit tuo pelu. Näköjään. Suoraan sitä päin. Kato, et siellä on joku reessattava. Sitten se huomaa mua. Tulee vihollisuus ratkaa. Saatana. Mene mihin 97 taas. Ja sit tuli takaa joku, joka tappui mut. Vittu missä? Mulla on pelvärit! Saatana. Oikeasti. Kiva ampua tuo Suomi 20. Prrp! Aha, luodit loppu. Bewegung, erobert das Ziel dort! Ihan kaukana tai ihan... Aika kyllä hauskaa vaihtelua vetää tämmösen laasen. Pelon on noin semi-autoriifleillä vähän pitkä. Niin. Mä oon vetänyt vasta mikä vittu saa, Repair Rolles. Mitään muuta, mutta tähän mä oon pelannut kuin pari kertaa. Tulirulla on hyvä. Siinä on se perkki, että kun sä makaat, niin se on vitun tarkka, niin mä aina vaan heitän maihin ja ammu kaikki päähän. Mistä siinä takana oli jossain vihuus? Sain se. Repair Rolles. Vittu, siellä oli aika kaksi äijää. Kolme äijää. Noin, kaks tää. Oh.
jos joku vihollinen. Missä tos? Komm, ich krieg dich wieder hin. Das ist wahres Heldentum. Dann bin ich bei euch. Ich bin für dich. Medic rank 5. Musta kattaa luoteen. Tankki. Aale vai B-l? No aale. Perättäis B-l tänne varmaan tulee tänne. Me must have teed out Elban. We've taken objective Tesa, soldier! Befehl ausgeführt! Ja, ausgeführt! Ich flick dich wieder zusammen. Tuolla aukeaa tai mitäs tuolta tulee vihoa ennen, niin mä oon ihan alakenne. Sen takia mä annetaan peltoa pitkin. Nyt jos on ojassa. Vittu! Ei vittu! Mikä toi on? Kaks tommos saatana miinaa olisi. Mä jätän aina kans kaks kerralla, et se tappaa. Ensimmäinen ei tappanu, kuuluu vaan kliin! Boksit vaan kliin uudestaan. Toi ei oo. Eikö? Mä yritin ampua sitä pistoolla, mutta ei se räjähtä. Siinä näkyy siinä päällä se pommin merkki, jos se on oma. Okei, okay, no joo. Sit mä en varmaan osunut vaan. Jos se on vaan semmonen, että siinä ei näy mitään niinku valkosta siinä päällä. Et se on vaan se pommi. Joo. Kimaltaan. Mä äsken pystyt. Mä äsken pystyt jälleen siis Baffissa saatana tägäämään. Joo, mä äärsit ihan vitusti muutaman kerran, kun tänään just mä kommentoin yhdelle, että onko se pakko ampua omia miinoja, että sä näet selvästi sen, onko se oma vai ei. Se, mä just laitoin ne siihen hienosti kulmaan silleen, että jos joku tulee sen kulmasta, sit saatana. No, ne räjähtää vaan siitä. Joo, sä voit ampua ne omatkin paskis. Hälsti! Okay. Ammutaan nyt niin nopea välistä. Kiven takana ne jäi. Se on kuollut. Mutta on kaukana ei. Tuo näillä aseilla saatana tee mitään tonne kauan. Ihan oikein. Mä eikö yritti ampua vielä semmos niinku semisarjaa vaan. Niin noin. Vittu, siellä oli toinen äijä, sit siellä kulmatakaan, kun tulee sisään. Hyvä. Tää on ihan vitu rikki. Kuulostaa vähän pankilta. Joo, okei. Okay. Mä ressaan sut ihan just, mä odotan hetken. Tankki kattoo mua suoraan. Mä heitän savuun tonne. Siihen eteen. Äkki. Joo, mutta mä luulin lataa. Nyt se tulee se tankki siellä. Mä painun helvettiin täältä tuot takakautta. Se saa osu vähän mua selkään. Nyt kun se heikkoo to sillä. Yeah.
mä jäin tänne C:lle vielä, tappoin 2 ei jäädä sitä. Täällä on ehkä tää toinen squadi on valtaamassa B. Rank 22, officer cadet. Tässä kuulolla vitusti cadet. Sitä, et vitu kämperiä. Vaikka se nyt pääfi seikin, niin kauan olisi kämperiä. Sitten vingot on se. Se on hyvä, joku valitti jollekin, että puhuu joku snipu, et vitun kämperi. Se, hei, se on se idea vittu siinä, et sä oikeesti kämpit se kaukana ja sniputat vittu. Pitäis mennä close quartersiin. No se paatas toi muu. Tässä on näkää ulkopuolella kyky valla. Paljastu, että tuossa tankki ampuu tähän seinään. Vittu mitä kuumattavaa musiikki. Mä yritin. Ai, joku tuli. On karja pelastus. Mä savutan tää koko alueen saan. Siitä on spaddu. Joo. Siellä piirellä. Siellä piirellä. Iso suonekas kyrpää. Ha ha ha.